pelasi kiekon Jan Latvalalle. Latvala löysi maalin edestä Immosen ja Immonen survoi ajassa 5:07 Suomen 1-0 lukemat. Tilannetta katsottiin vielä videolta, mutta tilanteesta ei löytynyt nokan koputtamista. 2-0 maali syntyi ylivoimalla. Erittäin näyttävän kuvion päätteeksi Jukka Voutilainen sai tilaa keskeltä aivan liikaa ja napakka rannelaukaus vei Suomen jo 2-0 johtoon. Näissä numeroissa mentiin toiseen erään, jossa alivoimalla Niko Kapanen ja Ville Peltonen ristivät kiekon puolustus siniviivalla. Peltonen nousi röyhkeästi ja uitti upeasti Suomen jo 3-0 johtoon. 4-0 maali syntyi jälleen ylivoimalla. Asialla 2 miehen ylivoimalla puolustaja Janne Niskala. Seuraava maali tuli myös hyvästä hyökkäyspelistä. Pasi Puistola pommitti ja Antti Pihlström ohjasi lukemat jo 5-0. Loppu oli nautiskelua. Vielä toisessa erässä maaleja kuitenkin nähtiin. Ville Peltonen pelattiin aivan vapaaksi maalin kulmalle ja hän pääsi ohjaamaan tyhjään maaliin 6-0 lukemat. Tämäkään ei Leijonille riittänyt, vaan vielä toisen erän päätteeksi Jarkko Immonen sai namutella loppunumerot peräti 7-0 ja tämä on historiallinen tulos.